Moikka moi, heippa hei ja tervetuloa Neule-podcastajien joulukalenteriin. Tämä on nyt luukku numero 22 ja nyt on ihan 4. advent, eli joulu on ihan kohta täällä. Mä olen Silmukoita ja Samppanjaa, Hannele, hei. Ja mä olen neuloja ja harrastan myös muita kädentaitotöitä. Puhun tätä podcastia tai YouTubea, siis YouTube-jaksoa täältä Suomen Turusta. Ja täältähän ihan muutaman päivän päästä sitten julistetaan myös joulurauha. Ihana olla teidän kanssa tässä jaksossa. Mä olen vähemmän ennättänyt näitä jaksoja tänä vuonna tehdä. Mun alkuvuosi on ollut tosi kiireinen monin tavoin, mutta haluaisin kuitenkin osallistua tähän. Että ihanaa, että sain tehdä tämän osan myös tähän joulukalenteriasiaan. Joulu on mulle tosi tärkeä juhla ja joulussa on paljon sellaisia yhteisöllisiä elementtejä ja paljon rakkautta ilmassa ja sellaista tärkeää arvon tunnetta, jonka mä haluaisin myös välittää sinne ruudun toiselle puolelle. Joo, mä olen saanut aikaiseksi, mulla on siis 10 vuotta täyttävä poika, niin tällaiset pitkät raitasukat hänelle. Hän aina toivoo, että näissä varsissa on riittävästi mittaa ja onhan näissä nyt aika hyvin tonne polveen saakka. Näissä on lankana Gedfiran Lana Mia lankaa, tällaista aika ohutta fingerin paksusta lankaa. Näissä on tehty joustimet 2,5 puikolla ja sitten jatkettu tuossa. Myös tuossa teräosassa nämä on koko 38. Ja näistä tuli ihan tosi mukavat käyttösukat. Ja näissä oliko se niin, että 3 taisi olla tuossa teräosassa. Näihin on mennyt yhteensä 107 grammaa lankaa, eli sitä lankaa on vielä sitten jäänyt ehkä vielä vähän pienempiin sukkiin jäljelle. Olen tyytyväinen tähän lopputulokseen. Sitten mulla on tämmöinen pussukka, jossa on kaiken näköistä pientä nöttöstä. Pussukka on muuten tuolta Rainbow Woolista. Täällä on nöttösiä, joista mä oon tehnyt, laitetaan kuvaa tähän lasten sukat tonne mun serkun tytöille. Täällä oli käytössä todella monenlaista lankaa. Täällä oli Rainbow Woolin Pink Pantheria. Sitten täällä on ollut Ilojanssi, eli turkulaisen lankakaupan kesän sävyjä vuodelta 2003. Tämmöisiä aika hempeitä, mukavan tyttömäisiä. Ja sitten täällä on myös Handun ilo kullaväristä, tämmöistä kupariväristä lankaa on käytetty. Sitten siellä on ollut Hedgehogin lankaa, tämmöistä vähän zebraraitamaista mustavalkoista myös. Tämä oli musta kiva, mä oon löytänyt tätä snurresta. Ja sitten on ollut siilipään. Siilipää oli mulle uusi tuttavuus tuolla keskiaikamarkkinoilla. Oliko se myös sitten edelliskesänä? Hän on värjännyt kokeililiinilla, joka on tämmöistä koppakuoriaisista saatavaa lankasävyä liukuvärätystä setistä, niin näistäkin oli kiva laittaa niihin pikkutyttöjen sukkiin lankoja. Sitten oli myös tänne Martin's Lab, joka oli myös muuten tuossa kädentaitomessuilla. Eli kädentaitomessut oli Tampereella. Mä olin siellä tänäkin vuonna käymässä. Tuossa oli vielä niitä kokeililiinilankoja. Ja sitten täällä oli vielä tämmönen Drink Me Colors setti, jossa oli sitten erilaisia sinisiä lankoja. Minusta nämä sävyt oli vähän tämmöisiä merenaiheisia. Niitäkin on niissä sukissa käytetty. Ja täällä on vielä vaikka mitä, mutta siis homma on niin, että siellä tosiaan tytöt tykkäs niistä sukista ja ne oli onnistunut. Oli kokoa 26 ja 2,5 sukat sinne pohjoiseen menivät ja varmasti käyttöön. Turussa on ollut ihan tosi vähän lunta. Mä en tiedä, kyllä sitä varmaan sieltä tupruttaa tulla, mutta siellä pohjoisessa, missä nämä ihmiset on, niin siellähän sitä riittää. Joo. Mut hei, mä sanoisin, että Tampereen kädentaitomessuista ne oli marraskuun puolivälissä. Ihan tosi laajat, mukavat messut.
Laitetaan niistä tuohon muutama kuva, tuokiokuva. Siellä oli ihan järjettömän hieno himmeli esimerkiksi katossa, se on tosi suuri jouluun liittyvä asia. Ja sieltä messuilta mulle lähti mukaan tällainen pupulanka, tämä Hattaravilla, joka on tämän tehnyt, eli tämmöinen Angora-tuottaja, pientuottaja. Mä jututin häntä vähän ja oli hauska. Hän sanoi, että kerran vuodessa hänen pupuista voi ottaa karvaa sen verran, että saa kehrättyä langoiksi. Eli tämä on suhteellisen arvokasta, mutta on ihan unelmapehmeää. Ja sitten oli myös tämmöinen Laurelnitsin lanka. Laurelnits oli myös Turun lankamaailmassa, laitetaan tuohon kuvaa hänestä, niin hän myös nyt värjää ja tämmöistä ihan todella unelman pehmyttä lankaa, että voin kyllä suositella näitä molempia tuottajia. Joo, mutta joulusta sellainen, että mä olen aina mun jaksoissa kysynyt katsojilta kysymyksen, ja tällä kertaa mä haluaisin kysyä sinulta, että onko seuraavat rastit suoritettu? On tämmöisiä joulurasteja ja joulujuttuja, mitä ihmiset näin jouluna tekee. Niin ensimmäinen asia, että millaiset piparit on tänä vuonna, että oletko tehnyt itse piparkakkuja tai oletko ostanut tai ostamassa pipareita, voit kertoa sen tonne. Ja sitten, että miten sinä olet jakanut tänä vuonna onnea, eli jaettu onni on aina isompi kuin yhden ihmisen onni. Me tiedetään, että joulu ei ole pelkkää materiaa todellakaan, vaan se on sellaista yhteistä tekemistä ja olemista. Ja miten sinä olet tänä jouluna tai joulun alla pystynyt jakamaan onnea? Mä olen ainakin pystynyt jakamaan leivonnaisia ja tykkään leipoa joulun alla. Ja sitten niitä kaikkia ei toki tule syötyä omankaan perheen kesken, niin sitten niitä voi antaa muille. Ja sitten vielä kolmas rasti, eli mikä on sinulle todella tärkeä kuusenkoriste? Tämä on varmaan tosi vaikea kysymys, koska kuusissa on eroa, on tekokuusia ja oikeita kuusia ja pieniä ja korkeita ja tuuheita ja vähemmän tuuheita ja kaikkea siltä väliltä, että mikä sun mielestä on ollut sellainen sinulle tärkeä kuusenkoriste? Mä olin tänä vuonna itse niin tosi onnellinen, kun löysin sellaisen koristeen, joka oli mennyt viime vuonna rikki. Viime vuonna oli joku sellainen kiireinen tilanne tässä meidän kotona ja se kuusenkoriste meni sitten oikeasti käyttökelvottomaksi ja mä ilahduin suuresti, kun pystyin sen nyt sitten saamaan uudelleen rekonstruoimaan sen kuusenkoristeen. No sitten mä olen kertonut aina tosiaan jostain muusta tekniikasta. Mä olen ollut Raision taitokeskuksessa tämmöisellä rautalankakurssilla, se oli syyskuussa. Se ei ollutkaan aivan helppoa. Tässä on mun pyyhekoukku. Näitä myydään, laitan tuohon sellaisen kirjan kuvaan. Tämän nimi on Kulkurin käsityöt, eli tämä on sellainen tekniikka, joka on kulkenut käsityöläisillä, kun on mennyt talosta taloon ja sitten myyneet näitä tuotteita toki itse. Eli tämä pyyhekoukku on varmaan semmoinen kaikille tuttu, mitä markkinoillakin myydään. Ja tämä oli hyvin ohjattu kurssi, ihan mahtava taitokeskus, mutta tämä vaatii voimaa, tämä vaatii tekniikkaa ja tämä vaatii semmoista tiettyä niin kuin myös ehkä semmoista harjaantuneisuutta tähän, että rupeaa tekemään. Mä olin ihan tyytyväinen tähän lopputulokseen. Ja sitten mä kokeilin siellä myös tehdä tämmöistä koria. Eli tämmöinen koriviritys, ei ollut tosiaan kauheasti aikaa, mutta sain taivoteltua tällaisen sitten vielä vähän ohuemmasta langasta. Eli Pinterestissä on hurjan paljon ideoita rautalanka- ja alumiinilangan taivuttamisesta, mutta tämä oli minusta kiva. Tämä oli hieman erilainen tekniikka, taas itselle vieraampi ja uusi ja pystyi se oppimaan siinä. Ja mä ostin sieltä kädentaitomessuilta myös sellaista kullanväristä alumiinilankaa, mutta en kyllä nyt tässä jaksossa aion näyttää, mitä siitä tuli. Siitä ei tullut ihan kauhean vielä käyttöesinemäistä tuotosta, mutta toki sitä aion sitten kokeilla myöhemmin.
neulesuunnitelmia, niistäkin mä olen aina jaksossa puhunut. Mä olen tehnyt Novitan isoveljestä tämmöistä laukkua. Se on sellaisesta lehdestä, minkä mä olen saanut mun miehen kummitytöltä lahjaksi. Ja siitä laukusta on nyt tulossa tällainen ehkä vähän niin kuin tällainen käsilaukun kokoinen. Tätä virkataan ja sitten täällä on nyt menossa takakappale ja sitten tämä toki täytyy viimeistellä kauniisti ja katsoa, että siitä tulee tämän lahjaksi menossa tämä laukku. Sitten mä olen päässyt käymään Ahvenanmaalla mun pojan turnausmatkalla ja laitan tosta kuvaa. Siellä on sellainen ihana lankakaukku Theresier Garne. Ja sieltä mä oon ostanut tällaista raitalankaa ja raitalangasta olisi tarkoitus tehdä yhdessä tämän Laurelnitsin langan kanssa niin vauvaneuleita. Mun kummityttö on saamassa kaksoset ja se menee tuohon ensi vuoden puolelle sitten. Ja meininki olisi näistä nyt jotain sitten saada tehtyä. Eli on mielestä tekemistä luvassa. Joo, mutta hei, kaikille siis ihan todella mielettömän ihanaa joulua. Joulu on upea aika. Ja nautitaan kädentaidoista ja lahjoista ja toisistamme. Ennen kaikkea nautitaan toisistamme ja jaetaan niitä yhteisiä hyviä hetkiä. Ilman muuta ja ensi vuonna olen jatkamassa harrastustani ja toivottavasti me taas pian sitten nähdään ihan oikean normaalin jakson puitteissa. Seuraavan luukun numero 23, niin siellä on nyt sitten sellainen kuin neulealmat. Eli tapaat huomenna sitten neulealmat. Ja Silmukoitia ja Sampania kiittää ja toivottaa oikein hyvää joulua. Hei hei!